Welcome back to my channel and welcome to the fourth true crime episode of Hades Corner. It's been a long time since my last true crime episode, and this one is long overdue as I really like the true crime genre, and I've been wanting to make another episode and picking up a topic that may or may not be easy to handle, and picking up in general, picking up the topic has not been an easy process because there are many, I mean, really many cases to pick from for an episode. Um, there are dozens, probably hundreds of cases to pick from for video that picking was eventually more or less easy and kind of staring at me at the face. And why? Because I have a personal connection to this particular case, because this this case happens in the small town I'm from, and the victim happens to my dad's friend, and the last time I met him wasn't all that long, was quite shortly before he then met his end, and these um, unfortunate events described later took place. And this man was well liked by most and loved very dearly by those who knew him. Now, early morning hours of Good Friday, April 5th in 1996, Markku Mallat, a 37-year-old youth worker and a politician, is walking on a pedestrian walkway along a busy expressway in Nokia. The expressway goes from Tampere to Turku. Um, it's a small industrial town in southern Finland, and events took place sometime between 2:37 a.m. and 7 a.m. on that Good Friday, April 5th, 1996. Markku had been drinking at a bar called Hevosenkenkä or Horseshoe earlier that night in the town center, and during the events, it's the time is somewhere between 2:37 and 7 a.m. He left by taxi from the town center with two other men, one of whom has been identified, and the third guy, we'll just call him Third Guy from now on. They hopped on a taxi, all three of them, at 2:20 a.m. from the town center, and arrived um, at 2:37 to Pyryn which is now a pizzeria at the same place. And this second guy, who has been identified and interviewed by the police, hopped off the taxi about halfway through the ride, and Marco and the other guy, third guy, as I'll call him, started walking towards Vesiveräjäntie, which is south from the town center, the opposite direction from Marku's home, which is in Kankaantaka. It's in the northern part of town, or north of the town center. And someone attacks him for an unknown reason, and he succumbs to his injuries um, in the walkway in temperatures below freezing. Um, this homicide was always investigated as a manslaughter, which has a statute of limitation of 20 years. As I said, the statute of limitation for manslaughter was 20 years at the time of the case, and the case was permanently closed 20 years later in April of 2016. This
part of the Finnish criminal code was changed when a piece of legislation called Lex Mallat was passed and came into effect on January 1st of 2025 as a larger part of an overhaul of the criminal code. Now, at now after January 2025, manslaughter will no longer have a statute of limitation, just like murder, and investigations remain open until being solved, the guilty person caught, or their identity revealed. However, this does not help Markus' case because the law cannot be applied retroactively, but future cases will never go cold and will never be closed until the perpetrator is caught or identified. As stated before, the second man who got off the taxi about halfway has been identified and interviewed more than once, as well as the taxi driver has also been identified and interviewed multiple times. Both have been interviewed under hypnosis as well in the early 2000s. Now, the taxi driver was the last confirmed person to have seen Marco alive that night. By confirmed, I mean that the last identified person the police have never been able to determine the identity of the third man. The driver later described the third man as not yet of man's age, which is an euphemism used by basically middle-aged and older men, Finnish men, to imply that the person is quite a young adult male, perhaps 18 to 25 years old, and haircut shorter on the sides and longer on the top and back, which is somewhat popular hairstyle in Finland in 1990s. The next sighting of Markku was at 7 a.m. by a man walking his dog, finding his body. Now, there hasn't been any official confirmation as for the cause of death, but some people I've talked to have indicated that he was beaten and then incapacitated for some reason, and then succumbed to the elements because the temperature, as I said, it was below freezing. So the person at around 7 a.m. Found Markku's body. So he had been there's over 4 hours that are unaccounted for at the time. As of right now, officially, no official details have been released, which is quite curious, really. But we'll go into that a bit later. Now, I've interviewed one person who knew Markku's friend on video, and another person by email, by multiple emails. And in this video interview that I'll show you later, there's some indication that Markku may have been alive, though seriously injured and close to death as late as 6:30 a.m. And he was, as I said, he was found around 7:05 a.m. This is based on the interview on the video interview with someone who knew Markku, and he was interviewed by the police as a witness, and he was shown crime scene pictures of the body and told publicly undisclosed information by the local police. Now, my source tells me a different story as what I've read in a book
called Saatanallinen Paniikki, which means satanic panic in Finnish, whose father was, I think, one of the ones who found the body on that Good Friday, April 5th, 96. But a bit more on that later on. After the pub Hevosenkenkä closed at 1 a.m. on that Good Friday. For whatever reason, after the pub closed at 1 a.m., Markku decided to stay in town for a while and then took the cab with two other men that we'll call second and third man from a taxi stand, which was about 200 meters from the pub he was drinking at. As I said, one of the men left the taxi halfway. He was really, really drunk, and he just wanted to go home. He's been interviewed with and without hypnosis several times, but he couldn't give them much, as I understand it, because he was so intoxicated at the time. And he was sitting in the front seat, whereas Markku and the third man were sitting behind him in the back seat. The quality and quantity of interview statements of the second man was, as I said, really affected by his level of intoxication. And the third man and Markku ended up at Pyrykiosk and Grill south of the town center. And Markku was left behind a bit. He paid for the taxi, and the third man started walking down by the Vesiverentie, which starts from Pyrykioski, going south, meaning away from the town center. And then when Markku was done with paying for the taxi ride, he started following the third man down the same road. This was at 2:37 a.m. and I think this has been officially confirmed from receipts, that because there's always the receipt for the client and receipt for the driver. So this has been confirmed from the taxi receipts that the taxi driver had. So here is the timeline that we know for certain. This has been this I've gathered from what the police have said in the media and what trustworthy media has also said. So Markku left pub Hevosenkenkä at closing time. This has been corroborated by eyewitnesses, and several eyewitnesses have seen Markku talking and hanging around with people between 1 a.m. and about 2:15 to 2:20 a.m. within 200 to 300 meters from the bar in the town center. Markku, his acquaintance, or the second man, and the third man get on into a taxi from the taxi stand in front of a small hostel, which is about 200 meters from the bar. This is about 2:20. The exact route driven by the taxi is a bit unclear. I don't think there's been official confirmation by the police as to the exact route, but the taxi ended up at the Pyrykiosk and Grill and was paid by Markku at 2:37. So there's the trip took in its entirety about 17 minutes, and this is, as I said, the opposite direction from Markku's home in north of the center, and the destination they went to is south of the city center or the town center. It's not a city; it's a small town. The drive from the stand to the final destination, that is the Pyrykiosk and Grill, is
anywhere between 5 and 6 minutes. So some deviation was made because the driving time they got on the taxi 2:20 and were at final destination at 2:37 a.m. So there's about 11 to 12 minutes unaccounted for. We don't really know where they went for sure. I don't think the police has ever released this information. And then Marco's body was found at 7 a.m. by someone walking their dog, and here's where the mystery begins. What happened between 2:37 a.m. and 7 a.m. is a mystery to everyone, except Markku, third man, and the killer, if it wasn't the third man. Markku didn't live to tell the tale. If he did, I wouldn't be here making this episode. The weather at that time of year is often still quite chilly. That I checked the weather data from that night. The temperature would have been below freezing, approximately -3 and -5 degrees Celsius, or 23 to 26 degrees Fahrenheit, light southerly winds, partly cloudy, and some snow on the ground. So with this information, I wouldn't say the claim of Marco being revivable to some degree as late as 6:30 a.m., half an hour before discovery. I think it's not very likely. But I'm no pancake expert. How the fuck do I know? I'm just a nurse. There's about 3.5 hours, maybe 3 hours and 20 minutes, I think, unaccounted for, though dying of hypothermia on the ground in conditions described earlier would take, by some estimate, at least 2 hours to the point of no return, as he was fully clothed and in good physical shape prior to this night. This would indicate that he was attacked fairly soon after leaving the taxi, but there's still at least minimum an hour or two unaccounted for. And in the interview, you'll hear some speculation and facts. I mean, really, both speculation and fact that have never been seen or heard in public forum before. Let's go for the interview. Nyt ihan tähän haastattelun aluksi, haluatko se jakaa jotakin itsestäsi vai mennäänkö et halua jakaa mitään? Selvä. Ensimmäinen kysymys, että mitä kautta ja milloin sä tutustuit Markku Mallattiin? Markku Mallat toimi Nokian vihreissä ja mut pyydettiin sinne mukaan. Ja milloin tämä oli? 90 jotain? 90-luvun alkupuolta, joskus varmaan 90. Noin 90, eli sitten uusitte semmoisen 5-6 vuotta suurin piirtein siinä. Kyllä se koska mä olin eduskuntavaaliehdokkaana jo 91, niin kyllä se varmaan ollut 90, eli peräti 89, mutta en muista tarkkaan, ei ole mitään kirjanpitoaiheesta. Siinä, no sanotaan nyt voi 90 nurkilla. Joo. No millaisena hahmona, kaverina sä muistat Markun? No Markku on semmoinen innokas, hyvän tuulinen kaveri. Että en mä sen kanssa mitään vapaa-ajalla tehnyt koskaan, että se liittyi tähän vihreisiin ja sitten se oli yhdessä semmoisessa musiikkiproduktiossa mukana, missä mäkin olin. Tai itse asiassa mä pyysin hänet siihen mukaan. Joo, ja mä muistan itse, että Markkohan on käynyt meillä silloin pappilassa jossakin vihreiden kokouksessa.
Joo, kato, kun me Silloin, oltiin vuorotellen vuorovuosin niin kuin puheenjohtajana, että välillä oli Markku Mallat ja välillä sitten minä, että sillä se meni ne vuodet siinä. Siinähän kävi sillä lailla, että Markku Mallatilla ei niin kuin toi äänisaalis riittänyt kaupunginvaltuusto, että hän oli aina niin kuin varavaltuutettu, jos joku oli poissa, niin tai muutti paikkakunnalta, niin hän nousi sitten valtuustoon tarvittaessa. Että aikaisemmin siis vihreillä oli 1 valtuutettu, mutta sitten kun mä tulin, niin mä sain niin paljon ääniä, että mä sain 2 mukana, niin muun muassa sun äites. joo, teki sitten 3 yhteensä. 3 ryhmä tuli sitten, joo. Joo. Mutta Mallat oli pitkään toiminut Nokian vihreissä jo ennen kuin me muutettiin paikkakunnalle. Joo. Ja sehän oli sitten tosiaan silloin pääsiäisen aikaan pitkä perjantai aamu, kun Markku sitten löytyi sieltä Koskenmäestä kevyen liikenteen väylältä. Joo, meillä oli ollut se musiikkiproduktio keskiviikkoiltana. Hän soitti siellä sillä oli joku, olisikohan se ollut Yamaha DX7 tai joku semmoinen koskentinsoiti. Joo, ja mitä kautta sä sitten sait siitä itse tietää tästä tapahtumasta silloin pääsiäisenä? Poliisit soitti ja sanoi, että voiko ne tulla käymään, ja sitten ne kyseli, mitä mä ajattelin sitä Markusta. Ne ei silloin vielä tiennyt, että mihin se oli kuollut. Että mikä oli kuolinsyy, eikä ollut mitään myrkkyseulaa tai mitään muutakaan, mutta niillä oli semmoinen ajatus, että kysyvät multa, kun näytti mulle valokuvia sitä kuolleesta, kun se oli löydetty kuolleena. Se oli siellä kädet levällään ja jalat sillä pitkällään ristissä. Siis sillä niin kuin ristiinnaulitun näköisesti. No sillä tavalla joo, tästä on ollut julkisuudessa jossakin. Niin, mutta ne ei tiennyt, että se on tyypillinen asento, mihin niin kuin joku ihminen paleltuu kuoliaaksi. Joo. Kun se paleltuu, niin se tulee lämmin olo ja sillä lailla. Se on tämmöinen paradoksaalinen. Joo, no näin joka tapauksessa oli ja ne ei sitä tajunnut ja sitten ne kysyi multa, että onko tässä joku semmoinen mahdollisuus, että se olisi tappanut itsensä, jos hän niin kuin olisi kokenut jotain ristiriitaa, että hän soittaa kirkossa ja sitten, hänen isoisänsä oli muuten kanttori. Aha. Niin että jos hän olisi kokenut jotain ahdistusta siitä, että hän soittaa kirkossa ja on jonkun sortin kristitty ja sitten kuitenkin on sitten niin kuin biseksuaali, niin mä sanoin, että mä en tiedä siitä mitään, mutta että ei toi nyt näytä itsemurhan tehneeltä toi ihminen muutenkaan, että ei se ollut millään tavalla niin kuin ahdistunut eikä mikään semmoinen, että se oli vähän typerä oletus niiltä, että joo, ja tästähän on ollut julkisuudessa ja ainakin Heijaki ja Murha.info-palstoilla keskustelua siitä, että Markku olisi ollut mahdollisesti homo. Onko tästä tämä niin kuin millään tavalla niin kuin sinne suuntaankaan paikkaansa pitävää tämmöinen spekulaatio, että Markku olisi ollut homo? No mä kuulin ainoastaan sen kerran sanovan jotakin siihen viittaavaa. Se oli joku semmoinen, että eikö se ole ihan sama, kuka kenenkin kanssa on sängyssä, mutta silloin ei mulla ollut mitään käsitystä tästä asiasta, koska sitten myöhemminkin kuulin, kun tunsin semmoisen pariskunnan, jossa kävi sillä tavalla, että niillä oli 2 lastakin ja sitten 2 poikaa ja sitten se mies rakastui johonkin toiseen mieheen ja jätti perheensä ja ne pojat traumatisoitu sitä tosi pahasti. Niillä meni koulu pieleen ja sairastuko toinen niistä vielä jotenkin siitä psyykkisesti. Niin. Vaan se rouva mulle joskus kertoi, että silloin kun ne vielä seurusteli ennen lapsia, niin sitten he oli tämän Mallatin tuttuja ja Mallatilla oli tyttöystävä. Ja sitten Markku aina oli niin kuin semmoisen isoveljellisesti aina sitten oli huolissa vähän leikillään, kun meidän ystävät jos lähti jonnekin etelän lomamatkalle, niin sitten
leikkisästi ja hymyn kanssa varoitteli, että varokaasti, siellä on viekkaita miehiä. Ja vähän niin kuin, oli sellainen vähän niin kuin, ei siinä ollut kiinnostunut niistä, mutta oli tällainen isoveli. Joo, mutta mulla ei ollut mitään käsitystä sen kaverin mistään seksuaalisuudesta, enkä mä tiedä, mihin se koko väite perustuu, mutta sehän on varmaan ihan mahdollista, koska just ne samat porukat, missä sitten niin kuin, nämä oli tämmöisiä, jotka kävi ainakin noissa tukareissa, eli Tampereen YO-talolla järjestettiin tämmöisiä niin kuin sekabileitä, jotka oli siis niin kuin tarkoitettu niin kuin seksuaalivähemmistöille, mutta sitten niin kuin straightit tai mitä ne heterot vai mikä niin se voisi sanoa, niin ne sitten kävi siellä niin kuin, tavallaan osoittamassa solidaarisuutta. Mäkin taisin kerran käydä siellä näiden mun kavereiden kanssa, Sanja ja Katin kanssa, ja sitten tapasin siellä myös entisen siskonmieheni, joka kanssa oli siellä, niin sanoi, että täällä on vaan niin hyvää musiikkia ja hyvä meininki ja ihmiset tanssii, niin ihmiset kävi se YO-talon tukareissa sitten ihan monestakin syystä. Senkin takia, että siellä oli hyvää ohjelmaa tai sitten, että ne halusi osoittaa solidaarisuutta. Että mulla ei siis tosiaan ollut minkäännäköistä dataa sen seksuaalisuudesta. Mä en viettänyt sen kanssa koskaan vapaa-aikaa, että kaikki liittyy sitten joko tähän musiikkihankkeeseen tai sitten tähän vihreiden toimintaan. Että mä oon kerran käynyt niillä kotona, me haettiin varmaan sen soitinta tai jotain muuta vastaavaa. Ja hänkin tietysti kävi meillä, koska hän kävi niissä kokouksissa. Ja hän soittelikin joskus semmoisia pitkiä puheluita, jotka liittyy sitten niin kuin vihreiden toimintaan. Ja sitten just näihin vaalikampanjoihin. Se oli niin kuin, tavallaan se mun jälkimmäisen eduskuntavaalikampanjassa hän oli niin kuin, vähän niin kuin mun tämmöinen vaalipäällikkö. Että hän niin kuin soitteli niissä merkeissä ja joskus oli sitten ehkä ilmeisesti vähän ottanut virvokkeita soittaessaan. Joo, ja silloinhan se 90-luvun loppupuolelle tai sinne vuosituhannen vaihteeseen tullessa se juttuhan oli vähän kuivahtanut jo kasaan. Tai sillä tavalla, että ei ollut niin kuin mitään niin kuin oikein niin kuin semmoista varsinaista epäiltyä suoraan. Niin sehän sitten siinä 2013-2014 kieppeillä sitten nostettiin uudestaan tutkintaan, niin herättikö se sinussa jotenkin ajatuksia tai tunteita siitä, että nyt tämä tulee niin kuin tavallaan uudestaan pintaan? Ei. Mulla oli semmoinen käsitys, että aika varma käsityskin, nimittäin Markun yksi kaveri, mä tapasinkin sen muutaman, ainakin kerran tai pari, niin hän oli kauhean peloissaan, että hänekin tapetaan, mutta hän oli kai joku tämmöinen viihdekäyttäjä, mutta siis Markkuhan siis käräytti näitä huumeiden käyttöpaikkoja, ilmeisesti myyntipaikkoja, ja hankki sillä tavalla sitten näistä huumekauppiaista itselleen vihamiehiä. Ja sitten oli kaiken näköisiä legendoja sitten, että sen takana olisi ollut jonkun poliisin poika, joka oli siirtynyt lain pimeämmälle puolelle, ja sitten, että poliisit niin kuin sitten olisi niin kuin suojellut sitä, koska ne taas, niillä oletettiin, että poliiseilla olisi ollut vahvat antipatiat, jos joku on vähänkin homo, niin sitten niin kuin, että saakin semmoisen tappaa tai jotain, ei se nyt ihan niin mennyt, mutta siis kuitenkin sanotaan nyt sillä tavalla, että varmaan jollakin tavalla laski sitä prioriteettia joidenkin mielestä. Mutta tämä kaveri, just jonka kanssa mä juttelin, niin se oli kanssa aina vähän kännissä, kun se soitteli tai mä näin sitä, ja hänellä oli semmoinen näkemys, että niin kun, tuli parikin näkemystä, että sitten että siinä olisi ollut ehkä useampikin, ja koska aika pian, olisiko se seuraava päivä vai sitä seuraava päivä, niin joku nokialainen mies hirttäytyi sinne Koskenmäkeen Alikulun silta tuohon aidasta ripustautui. Niin että se olisi liittynyt siihen tapaukseen, että olisi niin kuin kokenut oman tunnon tuskia ja tappanut itsensä siihen sitten tämän Mallatin kuoleman johdosta. Mutta siis tässä on tämä, että se meni taksiin
Markku jonkun tyypin kanssa, jota ei edes taksikuski suostu muistamaan, minkä näköinen se oli. Että yksi vaihtoehto on, että se oli sen verran pelottava kaveri sitten kylillä, ettei kukaan uskalla sitä käräyttää. Mutta, ja sitten niin kuin se, jos se menisi niin, että se olisi niin kuin Markku ei tiennyt, että se on joku huumekauppa, ja sitten se on päättänyt, niin kuin, että houkuttelee Markun jatkoille jonnekin ja sitten nitistää sen siellä. Sehän oli pahoinpidelty niin kuin todella vakavasti, ja sittenhän se oli sitten lopuksi niin kuin paleltu siihen aamuun. Jos olisi puoli tuntia aikaisemmin löytänyt, niin olisi vielä saa jossain kunnossa elvyttää se. Mutta siis tämä niin kuin se ajatus siitä, että se olisi liittynyt näiden huumekauppiaiden kostoon, että sen takia se olisi mennyt tavallaan niin kuin ansaan. Joo. Tämä oli tämän Markun kaverin niin kuin ajatus, että se olisi näin mennyt. Ja se pelkäsi kauheasti jotakin tyyppejä, ja hänellä oli niin kuin siitä niin kuin käsitys, että kuka se on, mutta se ei uskaltanut mullekaan kertoa sitä, koska se pelkästään jotenkin niin kuin, jotenkin vaan se asia selviää, että hän on ollut se, kun niin harva tiesi siitä asiasta, että kuka se oli tämä tappaja. Niin sitten mulla on taas semmoinen käsitys, että kun se tuli uudestaan esille, että ei sitä voida selvittää, koska semmoiset henkilöt, jotka on niin kuin tuo huumemaailmassa, niin ei ne elä kovin vanhaksi. Että joku nirhaa ne tai sitten ne kuolee itse niihin mömmöihinsä, johonkin komplikaatioihin tai oheissairauksiin, mitä niistä seuraa. Että sunkin, tai vahinko yliannostus tai jotain muuta vastaavaa. Niin, no esimerkiksi tämä sun veljes, niin sehän tuossa lääketieteellisessä tutkinnossaan tutki näitä yleissairauksia, mitä huumeiden käyttäjät saa, että mihin ne sitten saattaa menehtyä, siis näihin yleissairauksiin, mitä aiheuttaa sitten tämä elämäntapa. Mutta että mä luulen, että se tekijä, jos ei se ollut se hirttäytynyt, niin kuin tämä kaveri arveli, että se oli vain ollut siinä mukana, niin kyllä se kaveri on varmasti kuollut jo, joka sen teki. Joo, ja tästähän on tosiaan, että Markku sitten oli tosiaan pahoinpidelty ja sitten lopulta oli sitten tuupertunut siihen, mistä löydettiin, mutta tästähän sua oli haastatellut myös tämä Katri Ylinen siihen kirjaansa, tähän Saatanallinen paniikki. Jotakin mä sille varmaan vastasin, en muista mitä. Kun mä luin sen nimittäin tässä äskettäin. Niin siinähän hänen isänsä hän kertoi, kun hänen isänsä oli niin kuin joka löysi sen. Mikä oli? Hänen isänsä, Katri Ylisen isä, oli se joka niin kuin löysi Markun. Aha, joo. Niin hänhän oli sanonut, että oli niin kuin, tällä tavalla niin kuin kropan päällä kädet niin kuin vähän ristissä. Se oli niin kuin tällä, vähän niin kuin se oli tavalla. Ihan siis tällainen. Siellä kuvassa, mikä poliisi... Se on voinut sitten poliisit vähän ottaa käsiä. Mutta tosiaan se Katrin isä oli sanonut, että se oli niin tällä tavalla niin kuin kädet tässä niin kuin rinnan tai niin kuin vatsan päällä, mutta sivuseikka sinänsä. Mutta tämä tapponahan tätä tutkittiin ja sehän nyt sitten vanheni tuossa 2016 pääsiäisen. Ei, odotamme vaan. Joo, niin sehän tutkittiin tappona. Se vanheni silloin 2016. Niin tässähän, mä olen muutaman henkilön kanssa keskustellut tässä niin kuin ihan videon ulkopuolella sähköposteja ja tällä tavalla, niin siellähän eräs henkilö puhui tämmöisestä silloin nuoresta kundista, jota kutsuttiin nimellä Mehis, joka olisi ollut tämmöinen kaveri, joka siihen aikaan oli jotain niin kuin parinkympin tietämillä, ja että hän olisi ollut tämmöinen kaveri, jolla oli jonkinlaisia vihahallintaongelmia ja päihteen käyttöä, ja että olisi niin kuin, että olisiko tämmöisellä kaverilla sitten ollut, että niin kuin sattunut paikalle, mutta tästä ei tosiaan, tämä oli niin kuin lähinnä näiden ihmisten omaa spekulaatiota, kun tiedettiin, että tämmöinen Mehis-niminen kaveri siellä on niin kuin Nokialla pyörinyt siihen aikaan mätkinyt sattumalta. No en mä ainakaan tämmöistä Mehistä ole tiennyt, mutta tuskin se olisi lähtenyt sen kanssa taksilla mihinkään. Joo, siis tässä nyt oli lähinnä ajatus, että se Mehis oli sitten
sattumalta tullut tai sattumalta ollut siellä sitten siellä alueella. No kato, kun se on semmoinen, että Markku, se polku, mihin se oli niin kuin menossa, se johti poispäin sen kodista. Siis tässähän oli se, että kun taksikuskin kertoman mukaan he oli tullut silloiselle Pyryn kioskille Joo. ja lähtenyt sitä Vesiveräjän tietä niin kuin poispäin keskustasta. Mutta se kevyen liikenteen väylä oli sitten, mistä Markku löytyi. Niin, se on Koskenmäen koulun vieressä. Se on siitä niin kuin Niin. huomattavasti länteen. Että se on sitten, että se olisi niin kuin, poispäin keskustasta, mutta että se olisi sitten niin kuin sitten jotenkin, sehän on sitten siitä Pyryn kioskilta taas sitten niin kuin keskustaan päin. Ei ole, kun se on sitä niin kuin sen pikatien suuntaan niin kuin Turkua kohti. No, että sehän asui Kankaan takana. Joo, että siinä oli ajatus, että se olisi ensin lähtenyt sen, puhuttiin 3. miehestä, tämä tunnistamaton mies, joka oli siellä taksissa, että se Markko lähti sen kaverin perään sinne Vesiveräjän tietä, mutta sitten se oli niin kuin tullut sitten jotenkin Markku niin kuin takaisinpäin sieltä ja tuupertunut sinne kevyen liikenteen väylälle. Näin mä niin kuin, kun sehän oli taksikuskikin sanonut, että se lähti sinne Vesiveräjän tietä, mutta sitten Markku löytyi päinvastaisesta suunnasta sieltä niin kuin kevyen liikenteen väylältä. Kaikki on mahdollista, kato, kun se oli vielä semmoinen, että sehän oli, teki kaupungin diskossa töitä. No. Että se oli myös yksi joidenkin mielestä villiteoria, että joku teiniporukka, joka ei ole kännissä päässyt sisään, niin nähnyt mallatin huonossa kunnossa ja päättänyt vetää sitä pataa. No siinä on se koululäinen. Sen takia hakattu, mutta kyllä mä uskon ehkä enemmän siihen, että se oli juonella hommattu jonnekin muualle ja sitten pahoinpidelty näin niin kuin varoituksen merkeissä. Mutta se, että miksi se oli aivan eri paikassa, niin mä ajattelin, että jos se on lähtenyt juokseen karkuun vaikka siitä, kun sen jälkeen kun se on pahoinpidelty. Mutta se lähti aivan kummalliseen suuntaan. Niin, että on niin kuin spekuloitu, että se olisi lähtenyt niin kuin sitten kotia päin siitä. Ja sitten joo, kun ei se koti ole siellä päinkään. Niin. Mutta se on paljon mahdollista, että koska sillä, kun se otti alkoholia, niin se otti sitä aika reilusti, että se on voinut olla niin sekaisinkin, että se on niin kuin ymmärtänyt, että se menee niin kuin väärään suuntaan. Niin, se voi aivan hyvin olla. Mutta tosiaan siinä lähellä sitä paikkaa tosiaan, niin sitten joku kaveri päivän tai parin päästä hirttäytyi siihen alikulkuun, josta todennäköisesti mallatti on niin kuin tullut. Mä ymmärsin, että se olisi, en nyt ihan pahasti väärin ymmärtänyt, niin tämä kaveri, joka itsensä hirtti, niin se olisi ollut tämä mehis. Mutta mä en nyt ihan varmaksi. Joo, en mäkään tiedä siitä mitään, ei siitä mitään puhuttu, eikä se mulle kuulunut, enkä joutunut hautaamaankaan sitä, että joo. Markun mä sitten kyllä hautasin. Joo. Ja laskin sen urnankin vielä. Sen äiti pyysi, että mä lasken sen sinne. Joo, mä muistan, kun me puhuttiin tästä, mä muistan, että sä olit tosi rikki silloin siihen aikaan, että vaikka mä olin lapsi, niin mä niin kuin muistan, että mä huomasin sen. Mutta koetko sä, että kun tämä nyt jäi ratkaisematta ja vanheni silloin 2016, niin koetko sä, että se tämän ratkaisemattomuuden traumana? Ei. Se on satavat ne ihmiset, jotka oli Markun kavereita ja muuta, niin kyllä ne siitä varmaan jotenkin on sitten ylipäässyt, että kyllä mä uskon, että se kaveri on jollakin tavalla, joka sen teki sitten, niin on sitten jonkun rangaistuksen jollakin muotoa saanut siitä asiasta. Elänyt huono oman tunnon kanssa tietysti ja kaikkea muuta vastaavaa. Ja voihan se ollakin, että jos se mehis olisi vetänyt sitä pataa ja sitten kun se on kuullut, että se on kuollut, niin sitten olisi vetänyt itsensä kiikkuun. Mutta mä en koko mehistä, en tiedä koko kaverista, ei ikinä. Nyt mä kuulin eka kerran edes tommosen nimen. Joo, jos mä nyt ihan oikein ymmärsin, niin tästä olisi niin kuin tämä nimi päätynyt niin kuin myös poliisin tietoon. Ainakin niin kuin joku maininnut todistaja silloin niin kuin sen alkuperäisen poliisitutkinnan aikana. Mutta vaikka kun tähän nyt on vanhentunut ja siitä ei voi enää ketään tuomita,
niin uskotko sä, että tämä kuitenkin tavalla tai toisella vielä selviäisi? Että tämä En mä henki... usko, kun mulla on ainakin se ajatus, että se kaveri on kuollut, eikä se ole sitä kellekään puhua pukahtanut. Ja se on kuollut varmaan jo aika päiviä sitten todennäköisesti. Kato, kun Markkukin olisi jo 67-vuotias, jos se on joku sen ikätoveri tai vanhempi, niin eihän tuommoiset kaverit elä kovin vanhaksi. No, pelkästään, jos vaikka olisi vaikka edes juoppo, niin nekin kuolee helposti. Ja sitten jos tupakoi vielä päälle, niin saa sydäri helposti. Eikö se keskiviikko ja torstain välisenä yönä tapettu? Se oli siis pitkä perjantai-aamuna löytynyt. Joo. Kaikkialla on ihan mikä tahansa lähde, mitä katsot, niin siitä Katri Ylisen kirjasta alkaen, niin se on ollut pitkä perjantai-aamuna siinä 7 aikaa aamuna. Joo, nimittäin seuraavan kerran, kun Nokian kirkossa mä jaoin ehtoollista, niin mä tiesin jo, että se on kuollut. Niin mä näin Markun siellä ja se hymyili mulle. Mutta sitten kun mä katsoin uudestaan sinne pöytään, niin ei se ollut siellä enää. Mä sain tämmöisen niinku déjà vuun siitä, että Markku oli ehtoollisella ja hymyili mulle. Joo, mutta se on jäänyt mulle niinku siitä vaan mieleen. Siitähän on jo sitten jo 29 vuotta. Että... Joo, se on semmoista. Mähän olin silloin yöllä liikenteessä autolla sen verran, että mä vein ton kotionsa. Joo. Muuten olin kotona vaan. Joo. Mutta onko sulla nyt tähän vielä mitään, mitä sä haluaisit jotakin Markusta kertoa, jotakin mukavaa tai vähemmän mukavaa tai tähän tapaukseen jollain Joo, no tässähän kävi sitten sillä tavalla, että kun se oli siinä Ristintie-hankkeessa, sillä oli se yksi asema, missä se oli itse säveltänyt sen kappaleen. Ja hän oli onneksi tallettanut sen DX7 niin kuin semmoiselle korpulle, eli levykkeelle. Joo, tiedän. Niin seuraavana vuonna sitten me kunnioitettiin Markun muistoa niin, että kun me tehtiin se Ristintie, niin se äiti antoi sen DX7 käyttöön ja sitten se korppu löytyi kanssa, niin sitten yksi kaveri sitten pystyi soittamaan sieltä levykkeeltä sen kappaleen, vaikka Markku oli kuollut. Et se biisi niin kuin soitettiin vielä seuraavana vuonna Ristintiessä. Joo, jäi sillä tavalla elämään sitten se Markku niin jäi eloon. Joo, sehän toimi siinä JADissa, eli Youth Against Drugs. Että todellakaan Markku ei ollut mikään huumeiden käyttäjä. Hän käytti kyllä alkoholia ja poltti aika paljon tupakkaa. Että ei sekään tietystikään mitään pitkää eikä olisi luvannut, mutta ei sitä tarvitse 38-vuotiaana ihmisen tai 37, mitä se mahtoi olla niin kuin Mozartti, niin kuolla silti. Että sillähän se oli ollut joskus rengastehtaalla töissä, mutta sitten se oli siirtynyt tuohon nuorisotyöhön. Niin kuin, mä en tiedä, oliko se käynyt jotain kursseja siihen, mutta ei sillä ainakaan tutkintoa ollut siihen. Ja hyvin se tuli juttuun nuorten kanssa, että se kyllä sopi siihen alalle. Mutta Nokialla oli pitkät perinteet, että mennään tehtaaseen töihin. No Markun äiti oli muistaakseni diplomi-insinööri, mä en tiedä minkä alaan. Sitten mä olin sen siskon kanssa jonkin verran tekemisissä silloin, kun hautajaisia järjestettiin. Joo, ja se oli sitten muutaman vuoden Markku vanhempi ilmeisesti tämä. En minä muista kumpaan suuntaan. Mun mielestä se taisi olla vanhempi. Kun Markulla oli vanhat vanhemmat. Joo, kun se on puhuttu, että se oli... Ja isä oli kuollut. No, kaikkiallahan puhutaan, että isosisko, mutta oliko Markulla muita sisaruksia? Ei. Joo. Ja se isä oli kuollut. Mä en tiedä, mihin se kuoli ja minkä alan ihminen oli ollut. Mutta oli kuitenkin poissa keskuudestamme sitten. Joo, kuollut se oli sen isä, joo, mun mielestä ihan selkeästi. Joo. Now I've actually split this video into two parts because I don't want one video to be too long because for the convenience of my viewers. Otherwise, maybe not so many people would want to watch until the end if one video is too long. So, thanks for watching for this part 1 of Markku Mallat episode. I'll see you in the next one.